Sio Vespa tässä, morjes. Viimeksi käytiin Iltalehden näköislehden otsikoita läpi, eli se on eri kuin fyysinen lehti, se Iltalehden näköislehti. Se on varmaan joku nettijuttu. Kuitenkin käytiin ne kannet läpi ja siinä oli, mikä se oli, 70% oli Putinia. Ja sitten jos katsotaan sotautisia, Putin lasketaan siihen niin samoihin, niin 89% oli pelkkää sotaa ja sitten loput oli muuta. Oli sinne muutama positiivinenkin kansi jopa niin kuin pääuutinen mahtunut. Mutta nyt käydään sitten läpi niitä fyysisiä lehtiä, eli millaisen on fyysisten lehden kannet on, milloin otsikoiti niissä, on tehdään niistä samanlainen tilastointi kuin siinä sitten lopussa oli, tähän tulee myös sitten loppuun semmoinen tilastointi, ja löytyy myös videoalta, sitten voi ladata sen tilaston ihan kuvana koneelle, voi jakaa sitä niin edespäin. Tehdään semmoinen samanlainen sitten. Mä näytän tässä nyt nopeasti, mitä ero näillä on, eli kun eilen mä tein sitä videoa, niin mä luulin siinä vaiheessa, että se näköislehti on se niin kuin se normilehti, mutta se, että mun selvisi myöhemmin, että ei se olekaan. Mutta tuli siis molemmista tehty ainakin, tai tulee nyt tehty molemmista. Eli tämä näkee vaikka 22.12. on tällaista ovat aivokasvamme ensioireet, ja sitten 19.12. on tältä. Tätä Putinin Suomen varoitus tarkoittaa. Eli tämä on näköislehti. Ja nyt mennään tänne löyppiarkistoon, niin täällä onkin sitten 22.12. onpas tämä muuten. Niin joo. Täällä on 22.12. on sitten vain näin Putinin joukot voidaan voittaa. Eli tässä on Putin nyt kannessa, tämä on ihan erilainen kansi 22.12. kuin täällä näköislehdessä 22.12. jos puhutaan aivokasvaimesta. Putin on 21. päivä. Nämä ilmestyy tiettyinä päivinä. Tässäkin näkee, että 17. päivä on jäänyt välistä. Ja sitten nämä on 22, 12, 16. Tämäkään ilmestyy joka päivä. Onko se 6 kertaa viikossa, mitä onkaan 5 kertaa viikossa, mitä nämä ilmestyy, mutta joka tapauksessa. Niin. Eli nyt käydään sitten nämä löyppiarkistot. Nämä pitäisi olla niitä kansia, mitä on siellä ihan fyysisesti sitten kaupoissa ja muuta, mitkä on ollut todella paljon sairauspäännettäisiä mun muistaakseni. Ja katsotaan sitten, mikä se tilasto sitten on. Onko tämmöistä sairausterveyspainotetta vai onko Putin nyt sitten tässäkin. Sitten voidaan tehdä sitten semmoinen analyysi, että kuka rahoittaa. Mikä agenda on, miksi näin tehdään, onko propagandamerkkejä ja niin edespäin. Mutta nämä valitettavasti, nämä on tänne 10.10. asti. Mä en sano, jos joku tietää, mistä saisi nämä kaikki näkyviin, niin kertokaa mulle. Mutta tämä on tämä löyppiarkisto, niin 10.10. asti näytti vaan, ja niitä ei tule enempää, ja täällä ei ole mitään sivukakkosta ja muuta. Sitten alkaa tämmöisiä uutisotsikoita vaan tässä. Ja jos on joku toinen, mistä näitä saisi lisää, niin voidaan käydä sitten tarkemmin, mutta nyt tämä tilastointi tehdään sitten näillä. Eli 10.10. lähtien ja 21.12. tulee vähän lyhyempi video sitten samalla, koska viimeksi meni tunnin videoksi, oli aika paljon Putin. Nyt mun täytyy näköjään ottaa sitten mun notepadit tänne, eli mulla on siis näitä keltaisia notelappuja, ei ole mitään siis niin kuin koneellista notepadia, ei ole. Eli en ole niin rikas vielä, tai en ole kuluttanut rahaa semmoiseen, että tarvitsisin jonkun padin. Eli mikäs me, nytten, kun täällä on nyt varmaan merkittäviä terveysvaikutuksia, tämä on niin kuin mun mielestä positiivinen uutinen, mutta tämä menee sinne terveyssairausjuttuun. Eli puhutaan yleensäkin, tässä puhutaan terveydestä. Meidän pitäisi ehkä, kun näitä on vähän vaikea jaotella sitten, kun on esimerkiksi tämmöisiä sitten, eli tämä on niin selvästi terveyteen, eli varmaan merkittää terveysvaikutuksia, että on niin positiivinen hyvä juttu, että syö näitä, niin parantaa immuniteettia tälleen. Okei, tämä on niin hyvä juttu. Mutta sitten on tämmöisiä, että tämä on vähän niin kuin, voi aiheuttaa jopa myrkytyksen, älä puolita näitä yleisiä lääkkeitä. Eli tämä menee enemmän semmoiseen niin lääkemarkkinointijuttuun, älä vaan puolita, vedä vaan kokonaan ne, tiedätkö, todellakin. Voi aiheuttaa jopa myrkytyksen, älä puolita näitä yleisiä lääkkeitä. Niin, että jos vedät puolet, niin aiheuttaa myrkytyksen. Niin, kiitosta. Sitten siinä on varmaan jotenkin, että siinä on näitä semmoisia, että se on tarkoitus siellä vatsassa imeytyä sen lääkkeen, ja sitten jos sä puolitat, niin se imeytyy nopeammin, mutta mä uskon, että sitten mä myrkytyn, no me ei mennä siihen. Näin edät pidempään ja terveenä. Tämäkin on semmoinen, että sitten näkemättä juttu, mä vaikea sanoa, että millainen agenda tuossa on. Tämä voi olla hyvin positiivinen juttu, ainakin tuossa tulee mieleen. Polkusta löytyy uusia terveysvaikutuksia, ehkäisepä syöpää, hyvä juttu.
Mutta tämäkin on niinku tässä sitten tavallaan, että et tavallaan niinku sivusta vähän niinku pelotellaan siellä syövällä tavallaan myös. Ehkä. Se voi tulkita sillä tavalla, koska näissä on hirveästi tämmöisiä. Mutta sitten on suuri osa niinku näistä, mä oon huomannut, että on niinku, tämä helppo tapa voi alentaa verenpainetta. Eli normalisoidaan sairauksia. Eli tuodaan sitä verenpainetta nyt pintaa dementiaa. Dementia löytyy yllättävä riskitekijä, eli pelotellaan dementiasta. Nämä oireet voivat paljastaa alkavan muistisairauden. Eli pelotellaan niin kuin sairauksilla, normalisoidaan niitä ja pelotellaan niillä. Ja kun täällä on koko ajan niin kuin muistisairaus, sairaus. Että niin kuin lokakuun alkoi tuossa aika hyvin tuo 10. päivä, mikä tänne niin kuin laitettu. Niin tota, koitetaan tehdä jonkinlainen. Mä teen nyt sitten ihan omalla tyylillä tämän. Eli kun näitä ei voi ihan täysin suoraan sanoa, että jos mä laittaisin terveyssairaus, jos mä laittaisin ne samaa, niin sitten kaikki olisi tyyli siinä. Mutta siinä ei ole järkeä, koska sitten me ei nähdä sitä, että kuinka paljon pelotellaan sairauksella esimerkiksi, jos siinä on terveyssairaus. Me halutaan se erottelu. Eli mä teen erikseen, niin kuin, mä pistän hyvä terveys kautta terveys. Ei terveysvinkitkään, koska se voi mennä sitten toiseen. Eli jaottelu on hyvä terveys ja sitten on sairaudet. Sairauspelottelu kautta normalisointi. Ja sitten, onko meillä mitään muuta? No täällä on NATO ja pistetään, nyt tulee semmoinen kuin sota ja Putin. Sota kautta Putin. Eli mä laitan ne nyt samaan, koska mä veikkaan, että täällä ei nyt niin paljon Putin-juttuja tule, että se tota erottuisi. Niin tota. Ja sitten muut. Muut on sitten yksi. Tietysti yksi linja on sitten muut, että jos tulee muuta kansiutista. Mitä veikkaatte tässä vaiheessa, että mikä jaottelu tulee olemaan, kun tota meillä on listauksessa on hyvä terveys, sairauspelottelu kautta normalisointi on sama. Eli hyvä terveys 1, 1, sairauspelottelu kautta normalisointi 2, sota kautta Putin 3 ja sitten 4 on tota, muu. Niin mikä kategoria tulee voittamaan tässä fyysisessä lehdessä? Oletteko kaupassa nähneet? Mä olen aika paljon kiinnittänyt huomiota siitä, millainen lehti on. Mä oon aina sittari mennessä vilkassut sen kannen, ja mä oon vähän pettynyt siitä, että taas on tämmöistä propagandaa. Eli on tietynlaista, mä en nyt tässä spoilaa, mutta tää nyt selviää aika hyvin tässä. Että, no, sanon suoraan, on semmoista sairauksien normalisointia on lähipäivänä ollut. Mutta onko kuinka paljon, niin mennään sitten katsotaan sitä. Eli mennään 3 kerrallaan, eli tässä on, tämä on nyt hyvä terveys, koska Suomessa tuli varmaan merkittää terveysvaikutuksia, sitä todella superaan. Tässä ei niin kuin otsikossa millään tavalla implikoida sairauksia, vaan enemmän sen terveysvaikutuksiin. Eli tämä ei ole niin kuin sairauksia normaalia muuta, ei puhuta esimerkiksi jostain sairaudesta, jos tässä olisi mainittu vaikka, että parantaa syöpää, niin siinä olisi jollain tavalla kuitenkin syöpää normalisoida hänestä. Niin tota, se on se mun jaottelu tässä. Eli jos joku sairaus mainitaan, niin silloin siitä sairaudesta sitä normalisoidaan, tai se on sairauspelottelua. Mutta jos on tämmöinen, niin kuten tämä, niin tämä menee terveysjuttu. Eli 1 terveyteen. Tämä liittyy sotaan ilmeisesti. Joo. Terveys, sota. Eli nyt tämä nyt mainitsin, että Putinin nimeä. Putin menee sotaan myös. Eli 2 on sota kautta Putin. Ja terveyteen saatiin 1. Eli aloitettiin ihan okosti. Ja tämmöiset lääkejutut, niin nämä menee tähän sairauspelotteluun, kautta normalisoitiin kautta tota lääkeyhtiöiden propaganda. Lisäsin tänne vielä sen. Tarkensin, että vielä tämmöinen, se on nyt sairauspelottelu, normalisointi, lääkeyhtiöiden propaganda on yksi kategoria. Sehän ei välttämättä ole lääkeyhtiöiden propagandaa, että tämä voi olla ihan ok juttu, mutta tässä kuitenkin voi vähän päätellä, että ketä rahoittaa tätä lehteä aika paljon, niin kuin, että en sano sen enempää. Että.
mainostusta niin sanotusti artikkeleiksi naamioitua mainostusta, sellaista se on niin kuin aina ollut näissä, mutta eli mä nyt sanon sairausjutus, vaikka nämä on osa lääkejuttuja, osa sitä normalisointia ja niin edespäin, mutta mä en viittisi sanoa tuota koko litania, niin tämä nyt on sitten sairaus, terveys, sairaus, koska tässä on sitten kuitenkin tuo syöpä mainittu, mä joudun vetää sen linjan siihen nyt, eli sairaus, terveys, sairaus, kaksi sairauteen, yksi terveyteen. Oliko tämä ensimmäinen sairaus, mutta tässä nyt sitten taisi olla. Joo. Valitettavasti tämä on mun mielestä ihan positiivinen uutinen kyllä, mutta niin. Ehkä se jopa syövää. En mä tiedä. Ehkä pitäisikö sittenkin vetää toi terveyteen. Okei, mä menen ihan omalla fiiliksellä tässä. Kyllä toi on sen verran positiivinen uutinen, että mä laitan sen terveyteen kuitenkin. Vaikka siinä on tosi syöpä mainittu, mutta tämä ei mene kuitenkaan ehkä sinne normalisointiin niin paljon tämä otsikon perusteella. Toivon, että se artikkeli on ollut sitten hyvä. Sairaus, sairaus, sairaus. Sairaus, sairaus, sairaus. Eli aika, kuten nähdään, tämä on aikamoista. Muistan kyllä tämmöistä. Tähän tämä on ollut, kun mä oon kaupan otsikon kattonut. Sairaus, sairaus, sairaus. Tossakin on hyvä. Nämä yleiset lääkkeet voivat pilata yöunasi. Kato, koko ajan niin kuin lääkeyhteyden propaganda sitten on tämmöinen, että älä osta näitä lääkkeitä, kun meillä on sulle paremmat lääkkeet sitten taas. Että tämä on niin kuin, siitäkin voi päätellä aika paljon. Arsonen kuolinsyy selvisi tämmöistä pienempää uutista, mutta ei mennä niin pienempiin. Siis täällä on aika kova putki, niin kun, no nyt tuli taas sairaus, sota, terveys. Eli on jännä, jos katsoo sen, että on toi terveys ja sitten sairausuttu, niin on aika paljon tämmöistä niin kuin ihmisen kehon niin kuin hyvää ja huonoa, eli hirveästi keskittyy semmoiseen, mikä on todella mielenkiintoista. Onko aikaisemmin ollut tämmöistä? Ei koskaan, mun aikaisemmin vuosina on ollut. Tämä on tullut tämän koon jälkeen selvästi tämmöinen, että ihmisten mieltä ohjataan sinne koko ajan sinne omaan kehoon ja pitäisi pelätä sitä ja tätä. Mutta on hyvä, että on tämmöisiäkin sitten välissä. Että ehkä ne vähän niin koittaa pehmentää sitä välillä. Mutta sitten, niin kuin, että niin kuin, onko mitään muuta aihetta sitten ollut kuin sairausterveellisesti puhuttiin, mutta sairaus, sairaus, sairaus. Eli tässä vaiheessa, sit, kun on päästiin nyt tuon marraskuun alkuun, niin katsotaan, mikä nyt on sitä 10. päivä lähtien, eli mikä on tilastoinnissa juttu, niin on 14 on sairauspelottelua, 4 on päässyt terveyteen ja 3 on sotaa. Eli semmoinen 70% on sairauspelottelu ollut enemmänkin. Tämä näyttäisi vielä vahvemmin olevan tämä sairauspelottelu kuin siinä, se Putin juttu siinä näköislehdessä, mutta katsotaan. Terveys, sairaus, sairaus. Tämänkin voisi laittaa tuommoiset, tämmöiset voisi laittaa terveyteen, mutta kun siinä on kuitenkin isolla se sairaus mainittu ja siellä vähän niin kuin normalisoidaan sitä sairautta, niin mä laitan sinne sairauksiin kuitenkin, kun tämä keskittyy koronaan, vaikka siinä voisi sitten olla jonkinlaisia näitä kotikonsteja, mitä olisi silloin voinut vähän aikaisemmin olla, mutta ne on, mistä silloin puhuttiin, mutta ei voi saanut se, miten sitä muusta puhuu, kun piti ottaa piikit. Muistatte sen homma silloin. Se oli niin kuin salaittoteoria, C-vitamiinit ja muut, mikä on niin kuin todettu hyväksi. Sairaus, sairaus, sairaus. Tämä on ihan sairasta tämä. Tässä nähdään, että kuinka sairas lehti kirjaimellisesti Iltalehti on. Täytyy varmaan laittaa otsikkoa, että Iltalehti on sairas lehti, todisteet. No, tämä laitetaan terveyteen, mutta
Ihan varmaan tässäkin sit puhutaan kaiken maailman kilpirauhassyövistä ja arsaamista ja muuta, mutta otsikossa nyt ei, niin mä en mene siihen. Eli tämä on terveys. Sairaus. Kuolema, mutta muu. Tämä menee muuhun sitten. Eli sairaus, terveys ja muu. Saatiin muuhunkin yksi. Niin kuin näette näistä fyysilehdistä, niin kuin Putin on kadonnut täysin näistä. Sairaus. Siis tämä on oikeasti ihan sairaista, kun katsoo näitä. Miten voi olla päivästä toiseen? Eikö sä voi yhteen lehteen tehdä niin kuin... Mä mietin niitä ihmisiä, jotka ostaa näitä lehtiä. Et niin kuin, miten ne pystyy ostamaan lehden, missä on koko ajan pelotellaan ja tuommoista... Niin kuin, millainen fiilis tämmöisestä tulee, että niin kuin päivästä toiseen on tällaista? Niin, psykologisesti sehän vaikuttaa. Ihmiset rupeaa pelkää, stressi on suurin... Yksi suurimpia sairauden niin vaikuttajia on stressi. Ja mitä näillä otsikoilla luodaan? Juuri sitä pelkoa ja stressiä. Pelko ja stressi on suurimpia sairauden aiheuttajia. Näillä luodaan sitä mentaalista tilaa sun keholle, että sun keho rupeaa luomaan näitä sairauksia ja sitten sulle myydään siitä lääkkeen. Eli voidaan päätellä aika paljon sitä, ketä näitä lehtiä rahoittaa. Ihan näiden perusteella. Että ketä päättää nämä otsikot? Ketä on sanonut, että nyt on koko vuosi on sitten sairautta muuten, pistetään kaikki pöytään. Ketä on päättänyt tämän? Tämä on ihan sairasta. Sairaus. Muu. Sairaus. Tämä menee siellä sairaslääkejuttu. Eikö? Kaksi sairaata, yksi menee muuhun. Pitäisikö nyt laittaa, pistetään nyt positiivinen tänne kanssa. Yksi positiiviseen, no rahajuttu, mutta kuitenkin se positiiviseen suuntaan menemä uutinen. Noi terveysjututkin olisi voinut osa niissä olla positiivisia, mutta minulla on vain erikseen jakanut ne silleen. Muu. Nämä voisi sinne sotaan liittyviin laittaa, tai joku Venäjä vaino, mutta muu ja sairaudet. Hyvä, nyt ei tule niin pitkää videota, kun ei ole paljon enää sairaus. Mitä vitu silmäoireitakin tonne niinku... Mä en oikeesti ymmärrä. 6 uhkaavaa silmäoiretta. Eiköhän sen ihminen itse huomaa, jos ei näe tai silmä sattuu tai silmä kutia. Onko siitä pakko tehdä tämmönen iso otsikointi? Mä en oikein niinku ymmärrä tämmöstä. Tää on niinku aivan sairasta pelottelua. Sitten varmaan sanotaan, että kutiminen voi olla merkki, ja sitten ihminen, jolla silmä sattuu kutiin, niin muuten vaan, niin sitten... Sairaus. Muu ja muu. Rand. Nyt kun on menty sitten tuonne marraskuun loppuun, niin katsotaan tässä välitilanne, eli 10-23. Sairausperätulo on 30. Hyvä terveys on 6, sotakautta Putin on 3, muussa on 5 ja positiivisia on 1. Eli aivan suvereenisti toi sairausjuttu nyt johtaa. Aivan suvereenisti. Muu sairaus. Tämä on oikeasti ihan sairasta. Tässä näkee, että millainen tämä uutis on, että miten se voi olla päivästä toisen tällaista. Ja senhän porukka tiennyt. Ainakin osat on tiennyt, mutta osa ei vaan, niin kuin ne vaan kävelee ohjaan ja mieti sitä asiaa. Nyt toivottavasti tämä laittaa miettimään. Okei. Täällä on linnanjuhlat, mutta suurempana on kuitenkin sairauspakko laittaa siihen samaan vittu linnanjuhlien päivänä. Oliko tämä vielä itsenäispäivä? Eikö se 6. päivä ollut itsenäispäivä tai ollut sen jälkeen? No kuitenkin niin. Itsenäispäivän jälkeen linnanjuhlat on iso juttu, niin on pakko se olla kakkosuutisena, kun ykkösenä on sairaudet. Onko tämä uutisoinnin tila, että niinku, mä ymmärrän, että niistä sairauksista saa kertoa, ei siinä mitään. Mutta miksi se on aina ykkösuutinen, miksi se on isolla se niinku, joku vittu muistisairaus? Eikä sairaudet menee linnanjuhlien ohikin. Pistääkö miettimään yhtään? Jakakaa tätä videota niille
jotka vielä nyt tuntuu siltä, että on unessa. Esimerkiksi teidän vanhemmille tai ystäville, jotka tuntuu semmoisilta. Pistäkää vaan, että hei, ootteko katsonut Iltalehden uutisointia, millaiset nämä otsikot on. Mitä mieltä olette näistä otsikoista? Ja sitten sen tilastoinninkin voi laittaa jakoon eri porukalle, mutta ehkä tämä video on semmoinen, kun ne konkreettisesti pystyy näkemään, niin ehkä sitten saa jonkinlaisia fiiliksiä. Mutta eli sairaudet. Sitten on vasta Sanna-Marinin piletysmeininki ja sitten on sairaudet. Kaksi sairautta, yksi muu. Okei. Sairaus. Pakko saa niin kuin joulunkin yhdistää. Sairaus. En mä tiedä, Iltalehti voisi vaihtaa nimensä sairauslehdeksi. Mä kutsun sitä nykyään sairauslehdeksi. Sairaus. Muu. Sairaus. Oi että, ihanasti. Tässä ei ollut jopa kakkosjutusta on jätetty sairaus pois. On niin kuin kokonaan on nyt on tämmöinen niin kuin jotain muuta. Eli sairaus, muu sairaus. Sairaus, sota. Ei ole paljon pojat enää, se olikin siinä muuten. All right, eli mitä voidaan näistä päätellä? Loppuanalyysi ja tähän sitten tulee näyttöön ne näyttöön tulee sitten tilastot samalla. Mä katson täällä ihan selvästi. Tässä nyt näkee vähän tässä ei nyt näy muu ja muuta tässä, mutta tuossa on noin kolmen kärki. Tai siis noin kolme on. Hyvä terveys, sairaus ja sota on tuossa ja sitten muussa oli. No mä kerron tästä tulokset. Eli hyvä terveys. Sen missä on oikeasti pelkästään terveyteen ja tämmöisiä niin kuin selvästi semmoinen positiivinen, että okei, näin. Niin siinä on vain kuusi juttua näistä. Sairauksissa on 41 sairauksissa. Hyvässä terveyksessä oli 6. Sodassa oli 4. Muuta oli 8. Ja positiivisia oli 1. Eli aivan suverenesti oli toi sairauspelottelun normalisointi lääkeyhtiöiden propaganda. Minä muuna vuotena ei ole tämmöistä ollut, ja nyt on jotenkin jätetty päälle se, miten se näkyy ihmisten arjessa. Jos te mietitte ne teidän kaveritte, mitä te olette hengannut teidän kaveritten kanssa, tai kun olette elänyt elämää, niin näkyykö elämä semmoista, että se olisi päivittäin ennen kuin jonkinlaista sairautta? Sehän on normaali, että nyt kun ilmat kylmenee ja muuta, tulee se flunssa ja muuta. Tämmöistä pientä on, ja ihmisellä välillä tulee sairauksia, mutta se, että onko jotenkin nyt niin kuin näin vahvasti, että pitää sitä uutisoida koko ajan. Sitten samaan aikaan, niin kuin, ei, niin kuin, jos se on tällaista ja se on näin isoa, niin miksi sitten ei mietitä, että mistä johtuu, että on niin kuin noussut näin paljon nämä sairaudet, että ne olisi niin kuin kymmenkertaistanut, 20-kertaistanut, jos verrataan niin kuin, tätä otsikointia, ei ole koskaan ollut näin rankkaa se, että on niin kuin viikossa 6 tai 5 sairausuutista ja yksi muu juttu, että niin kuin aivan sairasta. Ja tässä nyt sitten on näkyy se tilastointi tuolla, niin siitä on sitten piirakkakaavio, toi kuva on sitten ladattavissa. Ja tällaisia on Iltasen sairauslehden fyysiset uutiset. Mä mietin oikeasti vaan, mua pistää vähän surustuttaa se, että millaiset ihmiset ostaa noita lehtiä. Että jos esimerkiksi mulla olisi kaveri, joka koko ajan puhuisi jostain sen sukulaisten sairauksista ja kaveritten sairauksista ja mitä jossain leffassa oli joku tyyppi sairas. Ja et niin kuin koko ajan niin kuin semmoista, että ootko miettinyt oireita, sun saattaa olla nämä 6 oiretta, kyselisi aina, että hei, onko sulla yksi näistä silmäoireista. Ootko varma, ettei sulla olisi diabetes? Ootko muuten kuullut siihen ikäryhmään, että sun saattaisi olla muuten tulla tämmöinen? Ootko miettinyt, jos se ei puhuisi mistään muusta, niin en mä ainakaan pystyisi hengaa semmoisen ihmisen kanssa.
se on ihan normaali, että jos se jollain on vaikka sitten, kyllä mitä kuuluu, no mä oon vähän flunssasolle ja tällaista, se on ihan ok, mutta jos se ei pysty puhumistaan muusta kuin pelkästään siitä, ja se on niin kuin 9% sen puheesta, niin tota, ei semmoisen, se on todella raskasta energiaa, niin mä mietin sitä vaan, että kuinka sairaita nämä ihmiset on, jotka lukee näitä, kuinka peloissa ja stressissä ne on sitten, on itselleen aiheuttanut sitten, aktivoinut niitä sairauksia, koska jos tämmöisessä energiassa elää, niin silloin sitä manifestoi sitä todellisuutta. Mä toivon, että ihmiset pystyy parempaan ja tota, tosiaan tulostaa jonkinlaisia tarroja, suosittelen, että kello on tarrotulostimme ja muuta, niin suunnitelkaa joku tarra, missä lukee, että päivän sairauspropagandat, ja sitten menkää johonkin kauppaan, missä on ne iltaiheständit, ja pistäkää siihen sitä. Siihen se on varoitustarra, että iltapaska tarjoaa päivän sairauspropagandat. Niin katsotaan, että kuinka on ne, niitä sairauksia vielä sitten tulee sen jälkeen, kun se tarra on siinä. Ihmiset näkee, että niinpä, siinähän on se sairausjuttu taas. No, taas on se. Että tässä pitäisi ihmiset saada nyt hereille. Että eihän tämä ole niin kuin, onko tämä semmoinen uutisointi, mitä te haluatte? Olisiko jotain muita aiheita, mitä otsikoissa voisi lukea? Onko tämä semmoinen, mikä oikeasti myy? Mä en usko. Kun aina, mulla on joskus sanottu, että pelko myy. Tai seksi myy. Mä en oikeastaan usko siihen. Mä en usko siihen, että pelko myy. Vaan pelko on se, mitä rahoittajat haluaa, että on kannessa, koska ne hyötyy siitä pelosta. Se, että jos ihminen, kun me tiedetään ihan näissäkin kansissa, varmaan on yhdessä kannessa on muuten lukenut se, että stressi on suurimpia aiheuttajia sairauksille. Ja pelko on myös. Pelko on itse asiassa varmaan suurempi, mutta siitä ei paljon puhuta, mutta pelko ja sairaus. Jos sä pelkäät, että sulla tulee joku vaikka flunssa tai korona, niin se tulee paljon helpommin, koska sun keho aktivoituu, sun keho menee shutdown-tilaan. Se aktivoituu pois päältä, se menee shutdown-tilaan ja se niin kuin, on valmis vastaanottamaan niin sanotusti. Se ei silloin ole niin kuin puolustus. Se ei ole niin kuin normaalissa tilassa, missä se on niin kuin normisti hyöriä, häiriä, auttaa ja parantaa ja tälleen. Niin se menee shutdowniin ja se on valmis vastaanottaa, menee pelkotilaan. Te tiedätte, millainen fiilis, millainen pelko on tunteessa. Jos sä esimerkiksi haluat esiintyä, vaikka laulaa karaoke tai yleensäkin laulaa esiintyy jossain, niin jos sulla on todella korkea häpeä tai pelko tai stressi, niin, siitä ei oikein tule mitään. Luultavasti sairastut, etkä oot menossa sinne keikalla ollenkaan. Tai jos meet, niin menee kaikki päin peitä. Jos sä oot hyvissä olotiloissa, luottavainen, niin sä meet sinne keikalle, sä hoidat sen, kaikki menee hyvin. Sama on niin kuin kehon sisäisissä prosesseissa. Niin tota, tää on siis aivan sairasta. Pitäisikö tästä nyt soittaa sitten Iltalehden toimitukseen ja kysellä vähän, että oletteko tietoinen tästä, että sairaudesta ja pelko aiheuttaa, niin, siis toi stressi ja pelko aiheuttaa niin kuin sairauksia, aktivoi niitä, niin tota, miksi teidän otsikoinnissa on koko ajan tämmöisiä sairauden normalisointia, pelottelua, tämmöisiä näin, että nämä on ne oireet. Kyllähän se ihminen huomaa itse, kun se on sairaana. Niin kuin, jos on huono ruokavalio ja muuta, niin sitten on riski on isompi. Kyllä, joo. Ja sitten on hyvä sit ehkä painottaa se hyvä ruokavalio ja muuta, eikä sitten, niin kuin, että joo, nämä, onko nämä oireet. Ja tässä oli mun pääosaus. Tilatkoa kanava, jos haluatte lisää tutkivaa settiä. Ja mun kanavat löytyy myös paljon UFO-juttuja. Olen tutkinut niitä. Ja paljon semmoista, mitä nyt normaalisti ei meidän roskalehdet uutisoi, niin aika paljon niistä itse kerron. Ja tota, käyn kriittisesti läpi näitä. Jos tykkäät tämmöistä kontentista, niin tilatkaa ihmeessä kanava. Jakakaa video eteenpäin, koska tästä voi tulla aika iso juttu. Ihmiset on aika tietoisia osittain näistä, jo osa taas ei. Tämä on ehkä semmoinen hyvä kattava niille, jotka on tietoisia, niin laajentaa lisää sitä tietoisuutta, että okei, oikeasti se on näin ja nyt tätä voi jakaa eteenpäin. Niin mun mielestä se on hyvä juttu. Kiitos teille. Ja tota, jos haluatte tukea tämmöistä toimintaa, niin se on rahallisesti myös onnistunut tukeminen. Olisi kiva pieni joululahja siinä myös tota, ja sitten teetä löytyy, mikä on valmistettu luonnollisista yrteistä, joilla on luonnollisia tutkittuja terveysvaikutuksia. Yrteillähän on satojen vuosien, tuhansien vuosien käyttöhistoriaa, ja niistä on tehty paljon tutkimuksia monissa eri maissa, ihan ayurvedisessä tieteessä, ihan eurooppalaisessa tieteessä, joka tieteessä. Niin myyn semmoisia teesekoituksia, missä on luonnollisia yrttejä. Niissä ei ole mitään lisäaineita, niissä ei ole mitään muuta, vaan aitoja hyviä yrttejä. Niillä on sitten terveysvaikutuksia,
Ja niitä terveysvaikutuksia muun muassa Evira ja muut ei ole silleen tutkinut, mutta ne on olemassa. Ja niistä löytyy, niitä tutkimuksia löytyy kyllä ihan hakemalla, jos haluaa varmistaa, että onko nyt sitten vaikka tällä ja tällä terveysvaikutuksia, niin on. Tuolla on sitten videolla linkki sinne mun yrttitee-kauppaan, eli skl-kauppa.etsy.com. Sieltä löytyy paljon hyviä sekoituksia, mitä mä oon tehnyt eri tarkoituksiin sitten, millä ei ole tarkoitus parantaa mitään tauteja, koska Suomessa ei saa nykyään käyttää parannussanaa muuta, että se myy jotain helvetin lääkkeitä ihmisillä. Mutta tiedätte, mikä homman nimi on. Mä en siis käytä mitään parannussanaa, enkä väitä, että ne parantaisivat mitään, mutta niistä on kyllä useampia tutkimuksia, mitkä näin kertovat. Sen mä voin kertoa, koska se on totta. Joten ei tässä sen ihmeempää. Yrttiteetä voitte tilata, se tulee nyt sitten mukavasti sinne joulun jälkeiseen aikaan. Ja videosta voi tykätä, voi lahjoittaa rahaa, jos haluaa, ja Suomen Galaktisen liittoon voi liittyä niin edespäin. Tuossa on pari videota, mitä YouTube nyt haluaa teille suositella myös. Voit katsoa ne näköislehdet, otsikot myös. Siellä oli vähän niin kuin, siellä meni vähän eri tavalla. Siellä ei ollut yhtään niin kuin sairauksia, ihan todella vähän. Mutta mikä siellä oli sitten kärjessä? Siellä oli taas toinen, voimme miettiä sitä agendaa, miksi se on taas siellä kärjessä. Eli on tämmöistä kaksi pääteemaa ollut, mutta en paljasta, mikä siellä oli pääteema. Sun pitää katsoa itse se video. Se on morjens.